Hirvi. Hampaat on läskän täällä nyt maistamassa peppumiehen vanpyyri suola mausteseosta. Valkospuli et chilli lukee siinä. Se on chillijauhetta, valkospulia sekä suolaa. No niin. Otetaanpa sieltä poistu. Siinä aika hyvä tuoksahtus. Otetaanpas lusikka rumaan käteen ja pistetäänpä sitä vähän semireilu annos. Kyllä se ihan käyvältä kamalta näyttää. No ihan tuo nyt siihen. Noin. No niin, sitten kokeillaan. Opa. Ja suolista. Se siinä potkuakin on vähän se. Tekee kyllä hyvää verenpaineelle tämmönen suolamäärä. Kyllä se jää kihelvemään tonne kitalakeen ja kieleen. Mutta maku on kyllä ihan hyvä. Kun potkeakin löytyy, niin lähden tämä oikein hyvänä pöytämausteena kyllä menee, että muripolttelee ruoan päälle. Kyllä minä tälle, ehkä vaan saa sen valkosipuli, kun on saanut pikkusen enemmän maistua siinä. Mutta muuten kyllä oikein melkein täydellinen mauste pöytään, niin minä annan tälle 4,5/5 arvosanaksi. Kyllä tuo tulee mielellään käytettyä. Mutta jotta ruoka ei olisi liian hirveellistä, niin se on pieni sosasolan sitruuna. Oi. Tekipäs se. Hyvä. Noin. Olkohan kunnolla. Se on morjes.